Stand-up-komikassa puujalat on erittäin tärkeitä. Näin niitä harjoitellaan. Stand-up-koomikko joutuu joskus laittamaan itsensä likoon. Stand-up-koomikon on tärkeää osata sytyttää yleisön liekkeihin. Joskus se ei onnistu, niin joutuu vähän harjoitella itsellä. No, ainakin karvat lähti. Olemattomat. Stand-up-koomikoiden, kuten muidenkin esiintyjien, on tärkeää osata heittäytyä. Näin stand-up-komikassa harjoitellaan viiltävää huumoria. Ai! No, luetaan joku vitsi. Miksi Laihiala pyysi verinäytettään takaisin laboratoriosta? Hän on jo kuullut hänen veressään on sokeria. Stand-up-koomikon yksi hyvä ominaisuus on osata vetää yleisöltä niin sanotusti jalat alta. Joskus se ei onnistu, niin joutuu vähän harjoitella itsellä. No niin, moikka kaikille. Minä on Tuomo Levänen ja äskeisten videoiden tarkoituksena oli hieman avata sitä, että mitä kaikkea ominaisuuksia stand-up-koomikalta vaaditaan. Eli tämän lyhyen intron ansiosta, ennen kuin lähdetään katsoa itse keikkaan, tarkoitus minä hieman esittelen itseäni. En tarkoita siinä mielessä, ja kerron vähän minun taustoista. Eli aletaan vaikka noista taustoista, eli tuolla näkyy taustalla puita ja taivasta ja tikkataulu, mikä nyt ei liity lintuihin yhtään. Eli minä olen harrastanut stand-up-komikkaa 3,5 vuotta suurin piirtein, ja kohta nähtävä esitys oli ensimmäinen yli 2 vuoteen. Eli esitys on siis elokuulta 2015, ja nyt eletään lokakuuta. Eli aika pitkä tauko on ollut siinä, ja minä olen aina suunnitellut pitkään, että minä haluaisin esityksen niin kuin taltioida, ja nyt vihdoinkin sai sen aikaa. Ja nyt sitä on pikkusen tuossa editoitu, eli lisätty naurut jälkikäteen. Mutta siis muuten se oli niinku vähän sellainen uudenlainen tuleminen, että outo termi, mutta siis no siinä mielessä, että nyt on niinku saanut ihan uudenlaisen luottamuksen taas tähän hommaan ja käynyt kirjoittaa uusia juttuja ahkerasti, eli se on aika hyvä sysäys nyt tässä vaiheessa taas. Eli oikeastaan ei siihen pidemmittä puhetta, että tietokoneen kaiuttimista vaan volumet pienelle ja pois. Ja lähdetään katsoa esitystä. Hepistä lähtee. Paikallanne. Valmiit. Hep! Onks meillä bingo? Nyt me toivon tulisi bingo. Hei, ne on bingo emäntä. Joo, kyllä. Hei, kuuluuks ääni taakse, koska mulla ei ole mikki? Tai no itse asiassa ei ole niin vakava, vaikka ei kuulu. Eikä parempikin vaan ei kuulu. Joo, eli meillä on hieno tykyristeily. Tervetuloa. Meillä on aika hyvä budjetin hommattu, kaikki laivat, saunat ja juomat ja ruuat ynnä muut. Mutta tässä esiintymispuolissa on vähän leikata. Mietitte, että mitään meillä olisi joku rupaduuri esiintynyt. Ei mitään Tuomo kertoo vitsejä. Sen takia mä olin vähän varauksellinen tähän esitykseen, kun lääkäri on todennut, että minulla on lievä läppävika. Mutta se niinku lievästi kyllä esiintymistuloa tänne, kun me näemme täällä esiintymislavaa, kun minulla on myös kauhean lava-accounti. Joo, ja se oli muuten jännä, että siinä Prisman ennakkoinformaatiossa oli, että tämä on jotain pientä ohjelmaa. Se ei tarkoita, että me käy strippaa. Tiedän niin paljon strippimenoa. Ja siihen lukee, että sitovat ilmoittautus 18.4. Ainoa kerran, kun minä olen tehnyt sitovan ilmoittautuksen, ne on ollut sidontabileisiin. Tää vähän jännittää ainakin itse, kun tää on minun 7. keikka vasta elämässä. Ekan minä muistan hyvin, että se oli kuperkeikka. Ja muutenkin tää laiva on niinku esiintymisympäristöltä vähän erilainen, mitä aikaisemmin esiintynyt. Täällä on hyvä puoli se, kun kukaan ei pääse karkuun. Voi vetää ihan rohkeasti. Reissu oikein uimataidottuakin oppii uimaan. Muutenkin tää laivaan tulo jännittää aika paljon, koska vähän epäluuloisen suhtaudun laivoihin. Ne kysyi kapteenilta sinne lähtöön, että uppouks nää laivat usein? Sanoin, ei ainoastaan kerran. Muutenkin mietin asustetta, mitä tänne kannattaa laittaa päälle, niin me päädyin, että laitan alusvaatteet. Joo, eli vähän hitaasti.
semmonen oli kuullut kesäkuun alussa, kun oli Prismalla se kesätapahtuma, niin minä esitin siis siellä myymällä stand-upia. Olis kuinka moni kuullut siitä? Missä? Eli ei ilmeisesti. Pari oli joo. Ne oli nää, ketkä järjestikin sitä. Se esitys meni muuten ihan hyvin, että siis hyvin puri jutut ynnä muuta, mutta yleisö oli ihan 7 paikalla. Et nyt meitä on tupla määrä, että mun kehityksen kaari on harta. Muutenkin aika samaan aikaan minä aloitin niin Prismalla kesähommat. Jos ei joku tiedä, nyt olen siellä ollut. Aina piileskin hyllyjen takana. Niin kuitenkin, niin me muistan ne ensimmäiset työpäivät oli aika jänniä, kun raahas niitä raskaita kuormia aamulla. Kyllä se otti aika pumpusta. Joo, ja sitten on oppinut niinku sellaisia asiakaspalvelutaitoakin tässä Prismassa ollessa. Eli kun asiakas kysyy minulle, että missä on leikkele makkara, niin se on Ito kakkosessa. Sitten joku kysyy, että missä on kananmuni, niin sanoo, munaa saa heavy-osastoon. Tässä uskaltaa nyt oikeastaan heittää, kun työsopimus päättyi viikolla. Muutenkin kun myyjät niin tavallaan vapaa-ajallakin hän on vähän niinku myyjän roolissa, ainakin itse on semmoisessa asiakaspalvelun roolissa, koska Lattarissa on paljon ulkomaalaisia. Sitten minulta kaupungin tuli kysyä, että missä on kauppa. Niin totta kai me ohjaa meidän ketjuun, mä sanon, go S-Market. Kattoo ihmeessä. Sitten yritin kertoa heti omistajuudesta. Yritän saada tietysti puolelle, että are you in S-Group? Because I am in S-Group, I like it. Because when I give them, they give me. I work in S-Group. Joo, ja... Joo. Minäkin mietin just ennen, miten sais teidät syttymään, kun meillä edes tulitikkuun. Ei tarvii. Niin kaupassa on tosi hyvät ja myö niin palvellaan ihmisiä siellä, mutta joskus myyjät on vähän ärsyttäviä. Siis siinä mielessä tulee vähän väärää aikaa. Eli kaikki nuoret miehet tietää sen, mikä on vaikein ostos ostaa kaupasta. Se on kondomipaketti. Sitä joutuu miettimään oikeesti koton asti sitä prosessia. Eli kun tulee sinne hygieniosastona ylävyyn, eka kulkee ohi, sit vaan niin ottaa muina mihin kulkee taas vilkasen. Kolmannen kerran vähän vilvoili, sit jää siihen metrin päähän niitä. Nyt jää tarkkailemaan muita sivusillan kahtelee jo vähän niitä. Sit katsoo, ei oo ketään. Nyt se vaan ratkaiseva askel äkkiä vaan. Sit tulee se myyjä sieltä. Anteeksi, voinko auttaa? Ei, minä katselen näitä korvapuikkoita. Myyjä, joo, et niitähän löytyy näitä eri kokoisia oikein, että ei kannata tunkea liian syvälle ja heti käytäkin vedettävä pois. Joo, kyllä se on tärkeää se kyrpät. Mä anteeksi korvassa, että no, myyjä lähtee onneksi pois sitten ja sit ottaa sit hätäisesti vaan jonkun asiakkaan tulee. Sit huomaat, että kyllähän meillä ostoskorissa muuta kuin nyt tää paketti, kun tää oli aina mitä miettii, heti kauppa lähti. Sit no voi hitto ja lähtee. No menen tonne ruokaosastolle ottaa äkkiä sieltä tavaroita, niin saa täytettyä. No eikä siitä tuu sukulaisia sitten käytävällä heti vastaan, niin äkkiä sit lähin vaate siihen päälle ja sit no moro mitä, ei tässä mitään. Kiva vähän kesästä päivää vietä. Joo, sä oot vähän kesäistä kudettakin ostanut. Joo, kyllä ajattelen. En tiedä, että sä katsot Leninkiä. Kyllä on Skottilasta sukujuuri, mä oon kiltti mies. Silleen. Sit se Pauksen Leninkikin pitää ostaa siis sankelin reissulla. Sitten mennään loput sinne kassalle. Ja minä valitsen aina sitten semmosen vähän vanhemman täti-ihmisen, että sen luo kehtaaminen. Sitten ei kai sit tuu tässä nuori myyjä. Täällä olisi kassa vapaa. Sitten tulee se katse, sit ei helvetti. Nyt katsoo nyt kummana, jos en mie mene sinne. No sit sinne joutuu nöyrtymään menee ja sit se vielä viimeinen vaikka pitää kätkeä se paketti sinne ostosten sekaan. Ja se on ja sinne
kaikkea sekaisin. Menee ohi ja äkkiä pakkaa hätäisestä. Sit lähtee se kassiolalla menee, että nyt on niinku voiton puoli. Sit kuuluu se, anteeksi, teet taas jäädä tää. Ei jäänyt. Miettii autoon mentäis, kyllähän näitä pakastepussejakin tuolta voi käyttää. Ja muutenkin kassalla on se hyvä puoli, että kun niin pari vuotta sitten siellä oli ne yhdet kyltit, onneksi siellä ei ole enää, kun siellä olisi näytetään kassisi kassalle. Aiheutti vähän itselle ongelmia. Ja sekin oli toinen, että kun ostin hanskat, niin kassa sanoi sitten, että laittakaa pussiin vaan vedätkö käteen. Tännehän mietittiin siis jotain oikeetakin esiintyjää. Jouduttiin tyytyä miuhun, että toi Miakan nieliä oli yksi semmonen vaihtoehto, mikä olisi ollut täällä. Se on aika jännä suoritus. Sehän Miakan nielihän suorituksena aikamoinen tulisuus. Ja aina onnistuneen keikan jälkeen se menee aina baariin ja tilaa jotain terävää. Ja se ei olisi päässyt tänään joka tapauksessa paikalle, kun sä laittoi aamun viestissä ja vähän pistelee kurkkuun. Ei oo käytössä tänään. Myös fakiirihan on semmonen myös, mikä on jännä ammatti. Et minä näin mun tuttava fakiirin tuolla eilen rautakaupassa. Kysyin, no mitäs siellä täällä? Ei, ostan uudet lakanat. Nää on Ville keksinyt juttu. Niistä soittajista mä olin alussa puhetta pikkasen, niin mä oon aina miettinyt, en tiedä kuinka moni on ajatellut tämmöstä konsertin, mutta mä ainakin ajattelin, että miltä niinku kaikki soittajat näyttäis, jos niillä ei olisi soittimia. Esimerkiksi kitarista. Vähän sooloa. Rumpali on myös aika hämy. Viulisti. Älkää kiilottu. Anuristi sitten ei puhuta, kun se on aika nyt on uutisissa on paljon sitä, että on tää taskuarkaita liikkeellä. Siis miettii, minkä takia ihminen haluaa varastaa joku tasku. Me on aina luullut, että minulla on oikeesti tyhjä tasku, mutta yksi päivä minä oksasin, emme olekaan, kun minulla on niin isot taskut, että se sitä mahtuu vuorettiin. Jos tiedätte, niin ainoa paikka, missä ei voi joutua taskuvarkauden uhriksi, niin on nudistiranta. Sinne voi mennä ihan persaukisena. Me on kerran ollut, että alku oli vähän kankeatta siitä. Kyllä se koko päivä otti aika koville. Hyvin selvittiin siitä maaliin kunnialla. Kuinka moni on tänään ajatellut jo meidän ravintolaelämää mennä tai jotain vastaavaa? No tää riittää. Nyt mä risteydy. Kuitenkin olin pari viikkoa sitten baarissa ja siellä sattuu ja tapahtuu vaikka mitä, niin kävi niin, että me istin matikan opettajan siellä. Mentiin sen luo ja yö nyt meni miten meni ja aamulla ne kysyi siltä, että saaks me numeroa? Joo, 4-. Kyllä toi kommentti kyllä kismitti niin paljon, että ne vedi sitä parrasta potkisin munilla. Sanoin, että meiltä tuu tänne enää uudestaan enosta. On kauheeta. Toisaalta sinä ilta tuli kyllä harrastettu kertautuneita potenssilaskuja. Ja me opin sellainen tärkeä juttu, että jos jaat, niin älä kerro. Ollaan hiljaa. Muutenkin tuli tosta, nyt kun seksistä tuli vähän puhetta, niin muutenkin siis se on mun mielestä pahin, niin kuin kiusallisin ongelma on se, että ei vaan tule. Siis semmoista käy niin miehelle, kun venkkaat ja jahskaat ja antaa mennä, ei vaan tuu millään, näkee, että nainen alkaa kyllästyä jo siinä. Ja sitten mitä tässä auttaa, sitten me keksin, että me antaa radion päälle, että jos sieltä nyt tulisi jotain niin tunnelman keventä, eiköhän sieltä tuu sitten, että tulisitko vielä tänään?
suoraan kanavaan. Tule siis ennen aamua. Nopea seuraava. Ei tuu pois, tuu täältä koskaan. Toisaalta sekin sai vähän vastaisku, kun sillä oli sanotaan pikkasen karvoitus olla ajelematta pitemmän aikaa, niin laitoin seuraavan kannan, sit se tulee on piilossa viina. Paras päivä muuten harrastaa seksiä on muuten talvipäivän seisoo. Otetaan tämmönen pikku juttu tähän loppua kohden, eli piirtäkää kaikki sydän siihen teidän eteenne ilmaa, että piirtää sydämen muotosta sydäntä. Sitten sama kuvio, mutta piirtäkää se niinku väärinpäin. Sydän väärinpäin. Niin tässä vaiheessa voitte miettiä, mistähän tää muoto on peräisin. Peräisin. Niin on vähän kuin perse. Käy tolleen miettiä. Sen jälkeen niin joku moni laulukin saa ihan uudenlaisen merkityksen. Eli näin sydämeeni joulun teen. Sul on suljettu sydän. Sydän lyö pum pum pum. Mitä silmät ei näe sen sydämen Teiniästä on kertaa se biisi mun hölmö nuori sydän. Hei missä sä oot? Hölmö nuori sydän. Miksi tää Lauri Tähkä on saanut sen pauhaava sydänbiisin? Ja monet sanonnatkin on ihan taas uudenlaisia, eli ei sydämeen mahdu kahta ääntä. Ai kyllä. Katsotaan tonne. Jolla on sydän syrjällään. Jolla on sydän paikallaan. Just on vähän outo pyyntö sanoa, että Ville, haluatko olla minun sydänystävä? Mikälainen on sydänkohtalo? Nää jututkin kumpuaa minulta ihan sydämen pohjasta. Jees, ja... Oliko se kosin? Jees, ja aina loppuun minulla on tapan kertoa niin ihan yksinkertaisesti vaan joku huono vitsi. Silloin aina hyvä lopettaa, niin ente arvotaan tänään tällä kertaa tämmönen. Tää vähän sopii tähän meidän teemaan, eli sotalaiva oli seilaamassa merellä. Ja sit kapteeni havaitsi, että torpedo on tulossa sitä laivaa kohti ja sitä ei millään voi väistää. Ja se kutsui perämiehen kattoo sen tilanteen tutkasta. Ja kapteeni antoi perämiehelle käskyn, että mene tonne ruumaan alakertaan ja viihdytä meidän miehistö, jotta niitä viimeiset elinhetket olisi jotenkin hauskoja. No, perämies meni sinne ruumaan ja vähän mietti mitä tekisi. Ja sit se mietti, että hei pojat, jos me munani tuohon pöydän kulmaan, niin koko laiva räjähtää palasiksi. Kaikki nauroi siinä, että ei voi olla. Sitten perämies, no nyt me otan sen lämäytti. Ja saman tien koko laiva tusahti tuusan nuuskaksi. Kaikki levisi sinne ympäriinsä. Ainoa ketkä siitä räjähdykset selvisi, niin oli lopulta oikeastaan se kapteeni ja perämies. Ja ne kellu siellä esineiden keskellä. Ja sit kapteeni sanoi, että luojan kiitos, että ollaan hengissä. Varo seuraavan kerran niitten sun vehkeitten kanssa, koska torpedo meni ohi. Eli kiitos kaikille kesästä. Tosi nautin jokaisesta työpäivästä teidän kanssa ja ehkä törmäillään joskus. Kiitos. Ei ollut bingo. Ei ollut bingo, joo. No niin, ettehän te vielä minusta eroa pääse. On bonusklipin aika. Eli stand-up-komikkahan on vuorovaikutusta yleisön kanssa. Stand-up-komikkoa heittää yleisölle vitsiä, huumoria, herjaa, puujalkoja, aasinsiltoja, mutta mitä heittää yleisö? Eli tällä viimeisellä videolla vähän demonstroijaa sitä, mitä kaikkea yleisö voi heittää stand-up-komikkoa kohti. Aloitetaan kevyistä ja iloisista asioista, eli ruusut. Minun oma suosikki, 4 ruusua. Se on jo aikamoinen saavutus, jos alushousut lentää lavalla. Tosin naisten alushousut olisi paremmat, mutta no, kuvaaja on nyt ilman housuja. Siinä on kirjaimellisesti jo totiset paikat, jos tuoppi lentää päin.
Kerran kun mä esiinnyin Kemisteellen, sieltä lensi isotooppi. Netistä on saanut lukea, kuinka jotkut esiintyjät on joutunut oikein pullosateet. Oi! Klassinen esimerkki kaikista näytelmistä, eli tomaatti. Ja sit seuraavana kananmuna. Tästä voisi nyt vääntää jotain härskiä läppää, mutta enpäs väännä. Ja näin ollaan saavuttu viimeisen videoblogin äärelle. Kiitos kaikille katsojille, että olette jaksanut katsoa tämän koko 20-minuuttisen pläjäyksen. Ehkä nähdään tulevaisuudessa keikoilla. Viimeisen esineen vuoro ja nyt se on moi!